Mä en pelkää laser pistoolia. Mä en kai lähetä sitä. Siis, on, sulla on kaksi omaa, no ei se kyllä ihan lähellä. Meillä on niinku kahden pikkukritin päässä. Sinähän toinen sun ainakin kaksi pikkua. Tai siis, se on enemmänkin kuin viisi. Oletko työtä jossain talossa vai missä? Onks sun GLT? GLTD, mikä se oli? Okei. Okay. Sinä krepsi luoteja, niin missä omatkin huomasit tuolla vihollisia? Vois poona. Otto meijä. Se on joku... Näytti ihan kauhean. Niin, mä en kyllä pilkkaan. Joo, onks sä tuonne joku venäläishävittäjä, mikä meni tuonne karkuun? Joo, no se... Mä pitäis vaan jatkaa vaan täällä autolla. Huoma. Miettis sen brittien auton tyyppi. Minua ammutaan minua ammutaan. Joo, tähän tuli tätä pakin tänään, älkää oo kolla. Et sä missä mun sitten ammutin. Okei, kukee melkein alla. Uusi ei yli. Siviili. Se tähtäis asiakasta aina joku siviili. Ei oo. Niin tuolla edessä on siis, mä siellä näkyy kanssa, siellä on ollut, niin tota... Haidaan tää webman käy sieltä. Ei kyllä tietysti nyt siellä on. Aikalla. Eiku vaan. On niin niitä RPG-kin tee kyllä, mutta on, niitä oli vaan, että noista haidaan. No niin, okei. Kuoli. Vähän pakki. 10 metriä pakki. Vähän vielä lisää. Nyt seistä. Piilo, joo. Mutta on oikeelta, niin aina. Voi olla, että me... Huumea. Luulin, että me vähän iltapaikka. Siellä ei näky mitään, mutta siellä on paljon ikkunoita, että... Tuohon sisäpihalle... Niin, niin mennäänkö mä juoksemaan vaan? En nähnyt oviaukkoa tosi, niin juostaan. Tuolla on joku ovi. Kami tuossa vihalle, vasemmalla vihalle. Me ei voi ampua. Mä ajan ohi siitä tämmösen, että... Tuo on saukua. Joo, kenetään voi ampua. Hyvä nää. Siinä otti pari osumaa. Se meni sinne sisään koppiin. Ampui jostain muutkin. Tuossa kopis meidän oikean puolella vihollinen. Joo, heittäkää vaan naatti sinne ensi puoleen. Mihin tähtäämässä joka kertaa kyllä? Et ammuttiin tuolta niin... Ei oo mulla koppi. Ei oo mulla koppi. Edestä ammuttiin. Toi on, otas. Täältä on. Se onks se siipaa seuraavaksi? Tää se, jos se, toi kaksi, kaksi. Näkö se on vihdy. No pakko paikka, ettei syy jota minun. Pystytään mun ikkunat tuolla. Valikohan se otti taas osuma. Tuo se yleksä. Aha, wounded minut ammatti. Joo, siis siellä oli vihollisia tuolla, Eastissäkin on vihollisia. Luulin, että mä sanoin, mutta mä näköjään sanoin. Niin, mutta me ei oo vaikea havaita, että missä te pyöritte sen auton kanssa.